Morjesta vaan kaikille ja tervetuloa uuden Lentostory-videon pariin. Tällä videolla käsitellään lentokoneen kuormausta, mitä tämän asian tiimoilta pitää ottaa huomioon, jotta voidaan lentää turvallisesti lentokoneilla paikasta A paikkaan B. Mennään asiaan. Lentokoneen kuormaaminen, tämä aihe on minulle hyvinkin lähellä sydäntä. Mä oon aloittanut ilmailuurani aikanaan vuonna 2002 Helsinki-Vantaan lentoasemalla. Kesähessuna, kesätyöntekijänä lukion jälkeen, niin kuormauksessa rampmiehenä asematasolla kuormasin lentokoneita ja purin niitä matkatavarasta, rahdista ja postista. Siitä ilmailukärpänen aikanaan mua sitten puras ja kiinnostuin ilmailusta enemmänkin ja sitten lentäjäammatista ja lähdin tavoittelemaan uraa ja nyt olen 13 vuotta sitten jo lentänyt ammatikseni. Tällä videolla käsitellään lentokoneen kuormausta ja käydään vähän läpi niitä periaatteita, mitä kuormaamiseen liittyy, mitä turvallisuusaspekteja kuormaamisessa pitää ottaa huomioon ja mitä voi sitten tapahtua, jos kuormaus ei ole mennyt nappiin, niin tämmöisiä efektiä tuolla asematasolla. Kuormaamisessa tällä videolla niin käsitellään matkustajia myöskin osana lentokoneen kuormaa. Rahti, posti, matkalaukut menee sinne rahtiruumaan koneen lattian alapuolelle, mutta myöskin maksavat matkustajat on tavallaan kuormaa, koska tämä koko paketti, niin ruumaan menevä kuin matkustavaan menevä kuorma on hyötykuormaa, payloadia ammattitermeillä. Ja tämä on se, mistä lentoyhtiö saa sen rahansa kuljettamalla turvallisesti aikataulun mukaan hyötykuormaa paikasta A paikkaan B. Ja siihen kuuluu matkustajat, rahti, posti ja matkatavarat luonnollisesti. Ja jotta kuormaus voidaan suorittaa onnistuneesti ja myöskin turvallisesti, niin lentokoneen matkustamo on jaettu niin sanotusti sektoreihin, eli se matkustamo on jaettu tiettyyn osiin, esimerkiksi vaikka se olisi kokonaan ekonomiluokkaa, turistiluokkaa, niin siinä on tiettyjen rivien välein on sektorit ja näille sektoreille pitää varata tietty kuorma, tietty määrä matkustajia. Mennään tähän aiheeseen vähän myöhemmin. Samoin rahtiruumat, niin ne on myöskin jaoteltu, on eturuuma ja takaruuma luonnollisesti, mutta myöskin nämä ruumat on jaoteltu pienempiin osiin, jotta voidaan tarkasti kuormata lentokone. Ja kuormaamisen näkökulmasta niin lentokoneet jaotellaan kahteen tämmöiseen tyyppiin niin sanotusti. On olemassa irtokuormattavat lentokoneet, eli jokainen ruumaan menevä matkatavara, posti, rahtikappale, niin kuormataan ja puretaan käsin yksittäiskappaleina. Ja on sitten taas konttiversiot, eli lentokoneen ruumaan menee tämmöisiä kontteja, ja ne on pakattu jo valmiiksi joko rahtiterminaalissa tai sitten matkatavara-aulassa on pakattu valmiiksi, ja nämä kontit vaan siirretään sitten mekaanisesti koneeseen tai puretaan sieltä pois. No mitä hyötyjä ja haittoja tämmöisillä eri versioilla on? No, perinteisesti pienemmät lentokoneet, joiden rungon halkaisija on pienempi, esimerkiksi Embraer ja CRI, ATR on tämmöisiä irtopakattavia koneita, koska semmoinen kontti on kohtuu iso, niin se ei yksinkertaisesti mahdu tämmöiseen pienempään koneeseen. Mutta sitten vähän isommista koneista, tämmöisistä keskikokoisista koneista niin sanotusti, niin Boeing 737 on irtoversio, se pakataan käsin. Kun sitten taas Airbusit on konttikoneita, ja sitten voidaan sanoa, että kaikki laajarunkokoneet on myöskin konttikoneita. Mitä hyötyä haittaa tästä on, niin tosissaan irtokoneet voi olla vähän pienempiä. Kontti, yksi tämmöinen kontti, käytän tässä esimerkkinä, niin kapearunkokaluston Airbusin niin konttia, niin semmoinen kontti painaa noin 80 kiloa tyhjänä. Tarkoittaa, että esimerkiksi 321 Airbussiin mahtuu 10 konttia, niin pelkästään ne kontit painaa 800 kiloa versus sit kilpailija, vaikka 737 MAX 9 lentokone suurin piirtein samaa
kaliberin koneita, niin tähän maksiin sitten mahtuisi hyötykuormaa 800 kiloa enemmän, koska niiden konttien omamassa ei tuu sitten sen pojon kyytiin niin sanotusti. Mitä hyötyy konttikoneesta on sitten versus irtokone on se, että sen kuormaaminen ja purkaminen on huomattavan nopeaa, koska kontit on valmiiksi pakattu ja ne mekaanisesti vaan sinne laitetaan kyytiin kautta otetaan pois. Yhteen tämmöiseen konttiin mahtuu noin 35 matkalaukkua, niin voitte kuvitella, että 35 matkalaukkua kerrallaan suht nopeassa ajassa liikutellen tuolle mekaanisesti, niin on hyvinkin nopeaa toimintaa versus sitten irtotavarana jokainen yksitellen, niin siinä kestää vähän kauemman aikaa. Käsin yksittäispakattavat koneet on hirveän simppeli, sen varmaan jokainen ymmärtää, miten se homma toimii, mutta sitten vähän enemmän näistä konteista, niin on olemassa lukuisia eri konttiversioita luonnollisesti, että mihin lentokoneisiin niitä voidaan sitten käyttää. Puhutaan tämmöisestä ULD-konteista, eli se on niinku yleisnimite, IATA-nimitys, ja se tulee sanasta Unit Load Device. Ja näitä on tosissaan useita eri kokoja ja malleja. Yksi maksaa noin $1,000 suurin piirtein. Maksimikuorma yhdelle tämmöiselle kontille on noin 1588 kiloa noin suurin piirtein. Ja sitten on myös erinäköisiä lyhenteitä, on tämmöinen AKH-lyhenne. Sen näkee tuolla lentokenttien asematasolla, kun kontteja on rivissä, niin siellä on näitä lyhenteitä ja sitten jokaisen kontin oma numerosarja, tavallaan rekisterinumero. AKH menee yleensä niin Airbusin, pikkupussin rahtiruumaan. Sitten on AKE-kontteja, jotka on laajarukokoneille. Yleensä nämä kontit menee sitten rinnakkain. Esimerkiksi Lufthansa Rahdin nettisivuilla ilmenee, että heillä on käytössään 12 erilaista konttivarianttia. Ei aleta käymään niitä jokaista läpi, mutta pointti on se, että näitä konttiversioita ja konttikokoja löytyy aika paljon, riippuen tietenkin mitä lentokonetta käytetään. Mutta luonnollisesti tuommoinen esimerkki Airbus 320, miten mä itse lennän, niin meillä sinne menee kontteja sinne ruumaan, mutta konehan voidaan sertifioida myöskin tämmöiseksi irtoversioksi. Se on kuitenkin oma sertifiointiprosessi. Siinä pitää ottaa sitten asioita huomioon ja maksaa rahaa viranomaiselle, että se sertifioidaan. Niin yleensä lentoyhtiöt valitsee, että joko tai se on konttiversio tai irtoversio, ja yleensä Airbusit on konttiversioita. No mitä pitää ottaa sitten huomioon, kun lentokonetta lastataan ja kuormataan sitten hyötykuormalla? No siellä ruumassa esimerkiksi, niin siellä on olemassa niin ruuman ylälaidassa, siellä ihan katon rajassa, niin semmoinen turvamarginaali, se näkyy sitten työntekijöille hienosti semmoisena raidotuksena, mutta sinne pitää jäädä semmoinen 5 senttiä tyhjää tilaa sinne koneen kattoon. Konteilla tämä tietenkin onnistuu ihan ajattelematta, koska kontit on standardikokoisia, aina samankokoisia, niin sinne jää se tyhjä tila. Irtoversiona pakattaessa, niin sitten ne ramp-miehet siellä, niin kuin minäkin aikanaan olin, niin pitää ottaa huomioon, että niitä matkatavaroita ei voi lastata ihan sinne kattoon kiinni, vaan sinne pitää jäädä se tyhjä tila. Ja tässä tulee siis kysymykseen paloturvallisuus, jos lentokoneen rahtiruumassa syttyy tulipalo. Ohjaamoon tulee siitä varoitus ja kellot alkaa soimaan, valot vilkkumaan. Toimenpiteenä ohjaamolla on tietenkin se, että sinne kyseiseen rahtiruumaan sitten ammutaan sitten niin sanottu palopullo eli halonkaasua ja se tukahduttaa sitten tämän alkaneen tulipalon. Ja jos rahtiruuma on pakattu sinne ihan kattoon asti kiinni, niin sitten tämä halonkaasu ei pysty sitten leviämään siellä rahtiruumassa siten, niin kuin insinöörit ovat sen suunnitelleet, joten se on erittäin tärkeää, että se rahti pakataan oikein sinne ruumaan. Tämäkin on hyvä pieni esimerkki, mitä tuolla pitää ottaa huomioon. Sen lisäksi, niin kuin aikaisemmin videolla sanoin, niin rahtiruumat on jaoteltu samalla lailla kuin siinä niiden yläpuolella oleva matkustamo on jaoteltu eri sektoreihin, niin tässä tulee nytten koneen massakeskiö kyseeseen, eli rahti pitää laittaa tietyssä järjestyksessä tiettyihin rahtialueille. Samoin matkustajien pitää olla tietyillä niin kuin matkustamosektoreilla, että se massakeskiö on sallituissa rajoissa. Kun kone on täynnä, niin tässä ei ole mitään sen suurempaa
ongelmaa se massakeskiökoneen ollessa niin kuin maksimikuormassaan on yleensä juuri siinä, missä sen pitääkin olla. Mutta silloin, kun kone on kohtuu tyhjä, ja nyt hyvä esimerkki on tuoreessa muistissa oleva korona-aika, ne harvat lennot, mitä silloin sai lentää, ja niille harvoille lennolle mukaan tulleet hyvin harvat matkustajat huomasivat, että he lentää hyvinkin tyhjässä koneessa. Ja siitä tuli sitten aika paljon palautetta sitten sille suorittavalle portaalle, eli matkustamohenkilökunnalle siitä, että minkä takia ihmisten pitää istua sitten niin lähekkäin toisiaan, koska kone on ihan tyhjä, niin haluat mielellään pitää turvaetäisyyttä toisinsa, niin kuin täällä maanpinnalla on ohjeistettu, mutta lentokoneessa kaikkien piti istua niin kuin, jopa samalla rivillä tai hyvin, hyvin lähellä toisiaan, niin se on tosi vaikea ymmärtää maallikolle, ja mä ymmärrän sen täysin, se on täysin luonnollista, mutta tässä tulee kyseeseen se, että massakeskiön pitää olla jossakin tietyssä kohdassa. Jos kone on tyhjä, niin yhden ihmisen siirtyminen esimerkiksi koneen keskiosasta ihan taakse tai eteen, niin aiheuttaa momenttivarressa suuren muutoksen siihen massakeskiöön, ja se massakeskiö voi liikahtaa sitten laskennallisesti yli etu- tai takarajan, joka tarkoittaa sitä, että sillä koneella ei pysty enää turvallisesti lentämään. Jos massakeskiö on koneen eturajan etupuolella, niin se on liian stabiili, eli esimerkiksi lento on lähdössä, niin ohjaajat vetää sauvasta, niin koneen nokka pitäisi lähteä nousuun, mutta se massakeski on liian edessä, niin se ei tahdo oikein liikahtaa siitä ilmaan. Toinen ääriesimerkki on, jos massakeskiö on takarajan takana, niin kone on niin sanotusti epästabiili, eli se on liian takapainoinen, lentoon lähdössä nostetaan nokkaa, niin se massa on siellä takana, niin se nousee aivan liian nopeasti liian ylös, ja se on vaarallista. Kumpikaan tapauksesta ei ole hyvä, ja sitä vältetään. Tämmöisellä koneella ei lennetä, jos massakeski on sallittujen rajojen ulkopuolella. Siksi tähän joudutaan tekemään sitten, varsinkin tyhjällä koneella, niin tämmöisiä ratkaisuja, että rajoitetaan esimerkiksi matkustajien istuinpaikkoja. Sitten lattian alapuolella sillä rahtiruumassa, niin rahtihan ei siitä motkota, että mihin ruumaan ne laitetaan, vaan se on huomattavan suoraviivaisempaa sen rahdin osalta siirrellä sitä massakeskiötä. Ja on tämmöisiä tapauksia mun uralla muutaman kerran sattunut myöskin, että juuri tämän massakeskiön oikeaan paikkaan saamiseksi on jouduttu lastaamaan esimerkiksi 1000 tai 1500 kiloa ballastia, suomeksi hiekkaa, eturuumaan esimerkiksi, että kone pystyy lentämään. Otetaan lisää massaa, hiekkaa mukaan, semmoisia 25 kilo hiekkasäkkejä, ramp-henkilökunta kuormaa koneeseen ja tiettyyn rahtiruumaan, että se massakeskiö saadaan oikeaan paikkaan. Kriittisenä lentokenttänä tämän aiheen teemoilta on Lontoon City. Sinne tuli lennetty aikanaan Lufthansa City-lainilla Frankfurtista käsin, ja Citystä pois lähdettäessä, niin kone oli yleensä täynnä, mutta matkustajilla, jotka sinne lensi, on yleensä tämmöisiä pankkiiria, bisnesihmisiä, heillä ei ollut ruumaan menevää matkatavaraa nimeksikään, vaan läppärilaukut, jotkut olkalaukut, niin sitten sitä rahtia ei saada sinne rahtiruumaan ollenkaan, kun sitä ei ole, matkatavaroita siis, niin sitten sinne piti laittaa hiekkaa. Ja sitten tämä massakeskiö, niin se ilmoitetaan meille lentäjille tämmöisen load sheetin, eli massa- ja tasapainon laskelman yhteydessä, ja se on sitten niin kuin kipparin yksi niin kuin tärkeimmistä vastuualueista siinä ennen kuin lähdetään ilmaan, niin tarkastaa tämä load sheetti, että se massakeskiö on sallituissa rajoissa. Luonnollisesti järjestelmä herjaa jo hyvin paljon aikaisemmin, jos se ei ole sallitussa rajoissa. Tuossa taisi olla 1,5 kuukautta sitten mun operoimalle lennolle tuli myöhästyminen, koska se massakeskiö ei ollut sallituissa rajoissa, mutta järjestelmä jo herjasi siitä ennen kuin se tuli mulle edes tarkistettavaksi. Mulla soi puhelin ohjaamossa ja mä siihen vastasin, ja tämä RAMP-porukan esimies, niin sanottu ground agent, ramp agent tuolla Frankfurtissa soitti, että massakeskiö ei ole sallitusrajoissa tällä hetkellä, joten he joutuu ottamaan kontteja ulos ja vaihtamaan niiden järjestystä, että se saadaan kuriin. Eli järjestelmässä on useita tämmöisiä tavallaan turvaverkkoja, ja viimeisimpänä on sitten kippari, joka sitten oikeasti katsoo, että se on sallituissa rajoissa. Load sheet -laskenta tapahtuu jossain muualla, sitä ei tee perinteisesti lentäjät. Meillä Discoverilla ja Lufthansalla, joka on meidän emoyhtiö, niin meidän load sheetit lasketaan tuolla Kapkaupungissa Etelä-Afrikassa. Siellä on se toimisto, joka meille tätä tekee, ja se tulee sitten käytännössä tämä pieni kuitti niin printerillä tuonne ohjaamoon, ja siitä se sitten viimeksi tarkistetaan, että missä se massakeskiö on.
Joskus joutuu kuitenkin ohjaajatkin tekemään itse tämän massakeskiön ja massa- ja tasapainon laskelman. Se tapahtuu yleensä silloin, kun joudutaan siirtämään tyhjää konetta operatiivisista syistä paikasta A paikkaan B tai tekemään joku suunnittelematon välilasku. Mä oon 2 kertaa joutunut sen tekemään Discoverilla. Se on hyvin suoraviivainen. Tehdään tuossa iPadilla appin laskeltaohjelman kautta. Esimerkkinä oli, että Bratislavasta siirrettiin kone Frankfurtiin maalauksen jälkeen ja kerran sitten käytiin tankkaamassa Faarossa, niin Faarosta lähdettäessä tehtiin tämmöinen käsinlaskenta. Tämmöisiä niin kuin silloin tällöin eteen tulevia asioita, mitä lentopojan pitää kuitenkin handlata. Mutta sitten se itse koneen kuormaaminen, kun massakeskiö saadaan suurin piirtein oikealle paikalle, niin kuin se pitää aina saada, niin sen kuormaaminen sinne lentokoneeseen, niin silläkin on oikeasti tosi paljon merkitystä. Lentokoneen eturuuma pitää kuormata aina ensin ja sitten viimeiseksi kuormataan se takaruuma. Matkustajat tulee yleensä sieltä koneen etuovesta sisään, niin kuin 99% tapauksesta, niin tullaan sieltä edestä. Joskus tulee edestä ja takaa, mutta sieltä edestä tullaan hyvin hyvin usein. Niin tämä aiheuttaa sen, että se kone pysyy tasapainossaan. Mutta jos koneen takaruuma kuormataan ensin, tai kääntäen verrannollisesti, että jos laskun jälkeen niin koneen eturuuma tyhjennetään ensin ja takaruumassa jää massa, ja samaan aikaan koneen etuosasta ensimmäiset matkustajat, bisnesmatkustajat lähtee koneesta pois, eturuuma otettu tyhjäksi, niin se kone saattaa kipata siinä asematasolla, koska se massakeskiö liikahtaa nyt koko ajan taaksepäin, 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 sitten se valahtaa yli sen takarajan, ja se menee vielä taaksepäin, ja sitten se kone kippaa ja perä osuu maahan. Tästä on silloin tällainen esimerkki tuolla maailmalla. Onneksi tämä ei ole hirveän yleistä, mutta tämä on tullut vastaan muutaman kerran tuolla internetin ihmeellisessä maailmassa. Esimerkki Münchenistä viime talvelta, kun Münchenissä satoi päivän aikana 40 senttiä lunta, niin siellä oli sitten asematasolla yön aikana niin yksi tämmöinen bisneskone sitten kipannut, koska se lunta alkoi tulemaan niin paljon, että sitä tuli sinne myöskin korkeusperäisimen päälle, jolloin tyhjän koneen massakeskiö alkoi siirtymään koko ajan taaksepäin, kunnes sitten keula nousi ilmaan ja kone alkoi keulimaan ja pyrstö osui maahan. Ja se osuma on sen verran kova, että tämäkin kone on viime käden tietojen mukaan niin käsittääkseni 1,5 vuotta remontissa ennen kuin sillä voitaisiin lentää. Siinäpä tämänkertainen lentostori. Kiitos, kun katsoit tämän videon loppuun asti. Laittakaa kommentteja, kysymyksiä ja videoaihe-ehdotuksia ja mä vastailen taas parhaani mukaan, miten aikaa riittää. Kiitos tästä. Palataan taas asiaan. Morjens.